Tervetuloa tänne Suomen Raamattuopiston avointen ovien luennolle. Minä olen Jussi Seppälä ja tänään meillä on luennon aiheena kristinuskon ja islamin kohtaamiset, vainoa ja rinnakkaiseloa. Hyvin mielenkiintoinen aihe ja sopii meidän tälle viikollemme, kun tällä viikolla meillä on ollut teemana kristinusko ja muut uskonnot. Minä olen Jussi Seppälä ja olen Suomen Raamattuopistossa maahanmuuttajien kotouttamiskoulutuksesta vastaavana opettajana. Olen koulutukseltani teologian maisteri ja lähesvalmis filosofian maisteri, pääaineenani arabian kieli. Olen sekä teologian että arabian kielen ja lähidän tutkimuksen opinnoissani tehnyt tutkimusta myös islamista ja islamin ja kristinuskon suhteesta. Tämä SRO:n nauhoitus, jota nyt katsot, tai suora lähetys, jota nyt katsot, on mahdollinen meidän tukemme kautta, meidän toimintamme kautta ja meidän toiminnallemme ja myös näille yleisöluennoille voi antaa lahjansa sivustollamme nettikolehti.fi, eli SRO:lle, Suomen Raamattuopistolle, nettikolehti.fi. Tähän alkuun mainostan vielä muutamaa perussanoman kirjaa, jotka liittyvät aiheeseen. Minä tänään teen enemmän tällaisen historiallisen katsauksen hieman suuntaan ja toiseen, mutta myös ajankohtaisia islamin ja kristinuskon kohtaamisia on käsitelty näissä perussanoman julkaisemissa kirjoissa. Ensimmäisenä kirjana voin esitellä Martti Ahvenaisen Islamin haaste-kirjan. Ja tämä käsittelee paljon sitä, että kun meille tulee Suomeen ja länsimaihin yhä enemmän muslimeita siirtolaisina, niin miten tätä asiaa voidaan käsitellä. Lisäksi perussanoman kirjamyymälästä löytyy Timo Keskitalon kirja Risti ja häpeä, joka puhuu islamista ja kristinuskosta erilaisten kulttuurisen häpeän ja sopivaisuuden sääntöjen näkökulmasta. Aihe on hyvinkin sellainen, joka käsittelee ja on tärkeä yksittäisen ihmisen kohtaamisessa. Kun yksittäinen kristitty ja yksittäinen muslimi kohtaavat, niin miten nämä uskonnot näkyvät, miten kristinuskon sanoma esimerkiksi voi sanoittaa islamilaisessa kontekstissa. Mutta nyt päivän aiheeseen, joka on kristinuskon ja islamin kohtaamiset, vainoa ja rinnakkaiseloa. Liikuskelen enimmäkseen tuolla 1900-luvun tuolla puolen, mutta sanon sanasen loppuun myös nykyajasta. Kuvassa on kaksi rakennusta Espanjasta. Molemmat ovat itse asiassa nykyään kirkkoja, mutta vasemmalla oleva Cordovan katedraalin esipiha on alun perin ollut moskeija, mutta 1500-luvulla muutettu kirkoksi. No, kun me puhumme islamista ja kristinuskosta, niin me voisimme aloittaa kysymyksellä, että mitä yhteistä näillä kahdella uskonnolla on, koska näillä kahdella uskonnolla on itse asiassa aika paljonkin yhteistä, jos asiaa ryhtyy miettimään. Sekä islam että kristinusko ovat yksijumalaisia, eli monoteistisia uskontoja, ja lähtöisin Lähi-idästä, ja niiden itseidentifikaation mukaan ne ovat abrahamilaisia uskontoja, eli seuraavat Abrahamin uskoa, joka oli tällainen Jumalan ystävä ja tällainen profeetta ja uskon esikuva. Mikä yhdistää myös yhdistävät profeetat, ainakin tunnustuksen tasolla, sekä muslimit että kristityt tunnustavat vanhan testamentin profeetat, ja muslimit tunnustavat Jeesuksenkin profeetaksi, mutta eivät Jumalan pojaksi.
Mutta profeetaksi Jeesus kyllä tunnustetaan. Kristityt toki eivät tunnusta Muhammedia profeetaksi. No, mihin uskotaan molemmat? Molemmat uskovat yhteen Jumalaan, siihen, että on vain yksi Jumala, ei ole muuta Jumalaa kuin yksi Jumala. Molemmat uskovat, että on oikea elämäntapa, johon islamissa liittyy se, mikä on halal, sallittua, ja haram, mikä on kiellettyä. Kristinuskossa tämä oikea elämäntapa ei ole ehkä niin keskiössä, mutta kristinuskossakin opetetaan, että Jumala on antanut meille lakinsa ja ohjeensa, jonka kautta me voimme elää hänen tahtonsa mukaista elämää. Molemmat uskonnot rukoilevat, uskovat profeettoihin ja enkeleihin ja jumalalliseen ilmoitukseen. Eli siihen, että on jumaluus, joka ilmoittaa itsensä. Mutta se, miten jumaluus ilmoittaa itsensä, ymmärretään hyvin eri tavalla. Kristillinen näkemys on se, että Jumala ilmoittaa itsensä ajassa, historiassa. Jumala ilmoittaa itsensä profeettojen kautta ja täydellisimmin Jumala ilmoittaa itsensä poikansa Jeesuksen Kristuksen kautta, joka on lihaksi tullut Jumala. Ihmiseksi tullut Jumalan sana. Islamin mukaan taas Jumala ilmoittaa itsensä Koraanissa. Hieman niin kuin kerralla, yhdessä klimpissä tai yhdessä paketissa. Eli Koraani on se täydellinen Jumalan ilmoitus islamin mukaan. No, todettakoon vielä se, että mikä näitä uskontoja vielä yhdistää. Molemmat ovat lähetystyötä tekeviä suuria maailman uskontoja. Nämä ovat itse asiassa kaksi maailman suurinta uskontoa. Kristittyjä on maailman väestöstä arviolta noin kolmannes, joka kun laskin 7 miljardista, niin on 2,3 miljardia. Ja muslimeita noin neljännes, se on 1,75 miljardia. Eli molemmat uskonnot ovat erittäin suuria. No, lausahdin ensin, mikä erottaa, ei mikä yhdistää. No, mikä sitten erottaa? Tätäkin sivusin jo. Islam ajattelee, että jumalallinen ilmoitus on Koraanissa. Eli Muhammedin näky- ja ilmestyskokoelmasta, joka on sitten kirjoitettu myöhemmin muistiin. Kristittyjen mielestä ilmoitus, Jumala on ilmoittanut itsensä eri vaiheissa historiassa. Ja näistä Jumalan ilmoituksista meille on säästetty Raamattu. Ja kaikkein täydellisimmin Jumalan ilmoitus tulee julki Jeesuksessa Kristuksessa, Jumalan pojassa, joka tulee ihmiseksi. Ja tämä on ehkä jyrkin ero islamin ja kristinuskon välillä. Islam kyllä tunnistaa, että Kristus on profeetta tai Jeesus on profeetta. Hänestä saatetaan käyttää myös nimeä Al-Masih, Messias. Mutta ajatus siitä, että Jumalalla olisi poika, että olisi pyhä kolminaisuus, niin islam torjuu sen hyvin päättäväisesti ajatuksen Jeesuksen jumaluudesta. Islam myös opettaa, että kristittyjen ja juutalaisten pyhät kirjoitukset ovat turmeltuneita. Eli kaikki ovat alun perin olleet Koraanin kanssa yhtä pitäviä. Tämä toki ei pidä paikkansa, sen meidän moderni eksegetiikkammekin tunnustaa. Eli kristinuskon pääsisältö on säilynyt samankaltaisena, samana ensimmäisistä kristillisistä vuosisadoista alkaen. Ja pyhät kirjoitukset ovat siinä muodossa, vähintäänkin suunnilleen siinä muodossa, niin tarkasti kun ne käsin voidaan kopioida, niin ovat meille säilyneet. Ehkä tällaiseen teologiseen ajatteluun ajatellen semmoinen ero on se, että islamissa laki ja sharia, eli sharia, se miten asiat tehdään, se on keskeinen. Sen sijaan tällaista systemaattisen teologian harrastamista, mitä meillä ehkä kutsuttaisiin dogmatiikaksi, se on vähemmän tärkeää. Tärkeämpää on miettiä, millaista on oikea elämä, miten uskontoa harjoitetaan oikein. Ei niinkään se, että
millainen Jumala on, millaista paratiisissa on, miksi asioita tehdään. Kenties tällainen oikea elämäntapa, sitä kutsutaan joskus lainsäädännöksi, fiqh, niin se on islamissa keskeisempää. Siinä missä kristinuskossa tärkeää on perinteisesti ortodoksia, eli oikea oppisuus tai oikea liturgia, oikean ylistäminen, niin islamissa ehkä keskeisempää on ortopraksia, oikein toimiminen. Lain asema on selvästi keskeisempi. Islam on näin kristinuskon näkökulmasta vielä sanoa lakiuskonto. Eli uskovan muslimin tehtävä on toimittaa asiat sen mukaan kuin islam määrää. Siinä missä kristinusko korostaa enemmän henkilökohtaista vakaumusta ja yhteyttä seurakuntaan. Ja Jumalan salaisuuteen, siihen, että Jumala tulee meidän luoksemme. Eli islamissa ajatellaan, että Jumala on hyvin voimakkaasti ehkä tuonpuoleinen. Ja kristinuskossa taas ajatellaan sitä, että kyllä Jumala on voimakkaasti tuonpuoleinen, mutta Jumala tulee itse meidän luoksemme. Tämä ajatus on islamissa ainakin, en nyt voi ehkä sanoa, että sitä ei lainkaan ole, mutta hyvin paljon vähemmän tärkeä. No, mikä on sitten ollut islamin ja kristinuskon suhde historiassa? Kristinusko on islamia noin 600 vuotta vanhempi uskonto. Eli huomattavasti vanhempi uskonto, joten islamin suhde kristinuskoon on sikäli paljon enemmän erilainen kuin kristinuskon suhde islamiin. Eli islam, kun se muodostui, niin se joutui ikään kuin, oli jo valmiina olemassa monoteistinen uskonto, kristinusko, johon se joutui peilaamaan itseään. Ja Korani esimerkiksi puhuu kristityistä tai nasaretilaisista, millä ymmärretään kristittyjä. Raamattu taas ei puhu ainakaan suoraan muslimeista, koska he ilmaantuvat vasta 600 vuotta myöhemmin. Islamhan on suurista maailmanuskonnoista nuorin. Kautta historian islamin ja kristinuskon välinen suhde on ollut hyvin vaihteleva. Se on ollut kausittainen. Ehkä on väärin sanoa, että se olisi jatkuvasti jotakin, vaan se on jotakin aina jossakin tietyssä paikassa. Näiden uskontojen välinen suhde on aina jotakin jossakin tietyssä paikassa. Ja se vaihtelee. Ja on vaihdellut. Toisaalta molemmat uskonnot ovat nähneet toisessa uskonnossa yksijumalaisen uskonnon. Eli ainakin jollakin tavalla paremman kuin tämmöinen monijumalainen pakanallisuus. Se on ollut ehkä se niin kuin, mihin ainakin ollaan oltu valmiita myöntämään. Toisaalta on nähty, että toinen uskonto on harhaoppinen. Se on väärä. Se on väärin ymmärretty tapa ymmärtää Jumalaa. Toisinaan on jopa nähty, että se toinen on vihollinen. Tai toiset ihmiset ovat vihollisia ja se uskonto jotenkin edustaa sitä vihollisuutta. Näin erityisesti sotatilanteessa. Sotatilanteessa usein, olkoonpa uskonto mikä tahansa, niin se valjastetaan palvelemaan sen sodan oikeutusta ja etua. Ja näin on myös tapahtunut sekä jihadeissa, islamin valloitussodissa, että ristiretkissä. Mikä on hyvä huomata on se, että kuitenkin suuren osan ja monessa paikassa pitkään islam ja kristinusko ovat kyenneet elämään keskenään rauhassa. Ajoittain suhde on ollut väkivaltainen, sen me kaikki tiedämme, mutta me harvoin muistamme sitä, että enimmäkseen kuitenkin on pystytty elämään kohtuullisessa, jos ei muussa, niin kauhun tasapainossa. Mutta ajoittain suhde on ollut väkivaltainen ja paikoittain se on ollut ikään kuin hyvin jatkuvasti väkivaltainen tai painostava vähemmistöuskonnolle. No, kristillinen näkemys islamiin. Tässä on nyt 4, voisin ajatella tällaista peruslähtökohtaa, mistä islamia on kristinuskon historiassa tarkasteltu. Nämä kaikki eivät voi samaan aikaan olla totta, mutta että
asiaa on lähestytty ehkä näiltä erilaisilta puolilta. Ensimmäinen näkemys on se, että kristinusko on, että islam on kristillinen harhaoppi. Tätä kaikkein varhaisimmat kirjoitukset näyttävät, niin kristittyjen kirjoitukset muslimeista, heitä katsotaan kutsua saraseeneiksi tai muhammettilaisiksi tai ismaililaisiksi, niin on ymmärretty ensin, että tämä on, tai nähty, että tämä on jonkinlainen kristillinen harhaoppi. Tämä on jokin areiolaisuuden muoto, koska tämä kieltää Kristuksen jumaluuden. Tällainen näkemys on ollut, ja tällainen näkemys on edelleen olemassa. Se ei tosi vastaa kyllä islamin itse ymmärrystä, mutta jos... Kun kristityt katsoivat islamia, niin tämä saattoi olla tällainen näkemys, että tässä ikään kuin tunnistettiin jotakin samaa, mutta sitten ei kuitenkaan nähty samana. Radikaaleimmillaan näkemys on ollut sitä, että islam on epäjumalan tai paholaisen palvontaa. Se ei voi olla mitenkään. Siinä ikään kuin ei ole nähty mitään samankaltaisuutta tai hyvää tai mitään sellaista kaipausta Jumalan puoleen, vaan että se on nähty tällaisena epäjumalan tai paholaisen palvontana. Tämä on ehkä tällainen radikaalein mielipide tähän suuntaan. Sitten tämmöinen ajatus, mikä on ehkä ollut roomalaiskatolisessa teologiassa, ajatus siitä, että ihminen suuntautuu Jumalaan ja kaikki ihmiset luonnostaan suuntautuvat Jumalaan, koska Jumala on korkein hyvä. Niin ajatus siitä, että tässä on toisaalta myös kirkkoisen Augustinuksen ajatusta siitä, että kun ihmiset suuntautuvat hyvään, niin sen takia ei-kristilliset tai pakanalliset uskonnotkin saattavat löytää jotakin hyvää, löytää jonkun oivalluksen Jumalasta. Niin tämmöinen roomalaiskatolinen näkemys voisi olla se, että tämä on niin kuin ihmisen oikeaan suuntautuva yritys. Ymmärretään, että Jumala on yksi, tehdään hyvää, tämänkaltainen asia. Mutta se on kuitenkin erheellinen näkemys Jumalasta. Tällainen ikään kuin ollaan sitä mieltä, että on jotakin samaa ja että on joku hyvä yritys, mutta tämä ei kuitenkaan ole joko niin, että tämä ei ole pelastavaa tai sitten se, että Jumala jostakin laupeutestään saattaa olla tuota hyvinkin suosiollinen tätä kohti. Sitten tällainen hyvin modernistinen ja pluralistinen, eli siis moniarvoinen, moniteinen ajatus, on se, että islam on yksi mahdollinen tapa suuntautua kohti Jumalaa ja tehdä Jumalan tahdon mukaan. Muun muassa seuraavia raamatun kohtia on sovellettu islamiin, ikään kuin niiden perusteella ajateltu siitä jotakin. Matteuksen evankeliumissa luvussa 24 Jeesus varoittaa siitä, että tulee profeettoja, jotka tulevat minun nimissäni ja sanovat, että täällä on Kristus tai tuolla on Kristus, mutta älkää uskoko heitä. Näin niin kuin lyhyesti. Eli on ajateltu näin varsinkin jossakin vaiheessa, että tämä olisi jonkinlainen profeetallinen kuva islamista. Eli islamhan tunnusti Kristuksen messiaaksi ja opetti hänestä toisin kuin klassillinen kristinusko, niin tätä kohtaa on sitten sovellettu. Islamin tapauksessa tämä asia on paljon helpompi, koska saatetaan suoraan puhua kristityistä siinä, missä taas kristillisissä lähteissä ei suoraan puhuta islamista, mutta näitä on sovellettu. Ensimmäisessä Johanneksen kirjassa luvussa 2 puhutaan siitä, että jolla ei ole poikaa, hänellä ei ole myöskään isää. Ja tämä on saatettu ymmärtää sillä tavalla, että koska muslimit eivät tunnusta Kristusta Jumalan pojaksi, niin he eivät voi uskoa samaan Jumalaan. Eli heillä ei voi ikään kuin olla käsitystä samasta Jumalasta, jolloin tästä sitten seuraa näkemys ehkä siitä, että kyseessä on epäjumalan tai paholaisen palvomista. Siinä missä tämä ensimmäinen, että tulee muita profeettoja, jotka julistavat jotakin, niin ehkä siinä voisi olla tämmöinen, että
ajatus siitä, että se on harhaoppinen käsitys kristinuskosta tai sellainen, että se on ihmisen oikeaan suuntautuva, mutta kuitenkin vähän harhaan menevä näkemys Jumalasta. Galatalaiskirjeen kohtaan olen myös nähnyt siteerattavan näissä islamin ja kristinuskon välisissä väittelyissä. Ja se on se, että Paavali sanoi, että vaikka enkeli taivaasta julistaisi toisen evankeliumin kuin mitä minä olen teille julistanut, niin hän olkoon kirottu, tai vaikka me itse julistaisimme sen. Tätä on nähty nyt sillä tavalla, että koska islamin mukaan enkeli Jibril, ilmoitti Koranin profeetta Muhammedille, niin että tässä ikään kuin Paavali olisi puhunut tästä etukäteen. No, olkoon se, mitä nyt haluan sanoa tähän kohtaan, on se, että olkoon teidän näkemyksenne nyt mikä tahansa, tai se voi olla jotain muutakin kuin nämä kolme nyt, mitä esittelin, niin jos haluat, että toinen ihminen kuuntelee sinun näkemystäsi uskonnollisesta tai mistään muusta kysymyksestä, niin häntä kuitenkin kannattaa kohdella kunnioittavasti ja arvostavasti. Eikä kannata ryhtyä heti ensimmäiseksi lyttäämään kaikkea, mitä hän ajattelee. Vaan kannattaa etsiä jotakin yhteistä lähtökohtaa. Siksi aloitin puhumalla siitä, että mikä on yhteistä. Se voi olla hyvin hedelmällinen keskustelu. Oma kokemukseni on se, että muslimit ovat usein hyvin paljon avoimempia keskustelemaan uskon asioista kuin ainakaan länsimaiset kristityt. Luterilainen tärkein tunnustuskirja on Augsburgin tunnustus, ja sen ensimmäisessä artiklassa sanotaan näin. Tämä oli siis, kun luterilaiset halusivat ilmoittaa keisari Karle V:lle, pyhän saksalais-roomalaisen keisarikunnan keisarille, että mitä he uskovat. Niin näin siellä ensimmäisessä artiklassa lukee. Meidän seurakuntamme opettavat suuren yksimielisyyden vallitessa, että Nikaian kirkolliskokouksen päätös jumalallisten olemuksen ja kolmen persoonan yksiydestään tosia, että siihen on epäilyksettä uskottava. Nimittäin, että on olemassa yksi ainoa jumalallinen olemus, jota kutsutaan jumalaksi, ja joka on Jumala, ikuinen, näkymätön, jakamaton, ääretön voimassaan, viisaudessaan ja hyvyydessään, kaiken näkyvän ja näkymättömän luoja ja ylläpitäjä. Kuitenkin on olemassa kolme persoonaa, joilla on sama olemus ja valta, jotka ovat yhtä ikuisia, isä, poika ja pyhä henki. Käytämme tässä sanaa persona samassa merkityksessä kuin vanhan kirkon opettajat. Se tarkoittaa sellaista, mitä ei ole toisen osa eikä ominaisuus, vaan on olemassa itsenäisesti. Tässä siis halutaan selittää, että uskomme muuten pyhään kolminaisuuteen, näin lyhyesti. Mutta mitä sitten sanotaan Augsburgin tunnustuksessa? Seurakuntamme tuomitsevat kaikki harhaopit, jotka ovat tämän kohdan kanssa ristiriidassa, kuten manikealaisten, joiden käsityksen mukaan olemassa kaksi alkuperustetta, hyvä ja paha, valentinolaisten, areiolaisten, eunomiolaisten, muhammettilaisten ja muut näiden kaltaiset. Eli tässä luettelossa muhammettilaisuus on laskettu yhteen areiolaisten, valentinolaisten ja eunomiolaisten joukkoon, jotka on järkevästi käsitettävissä kristillisiksi harhaopeiksi. Eli tämä ehkä voisi indikoida tätä ajatusta siitä, että tämä on, tai ainakin 1500-luvun luterilaiset näkivät, toki varmaan heillä oli hyvin vähän käsitystä islamista. Se ei ollut Saksassa mitenkään akuutti asia, islamin läheisyys. Toki sitten Itävallassa Viinissä Lutherin aikana jo hyvinkin oli. Mutta he käsittivät sen tällaiseksi kristilliseksi harhaopiksi, tai harhaopiksi ja sitten kuitenkin jossakin määrin ehkä kristilliseksi tai samankaltaiseksi, ainakin yksijumalaiseksi. Näin Augsburgin tunnustus, tällainen yksi selitys. Ja tässä siis tosiaan ihan eksplisiittisesti mainitaan muslimit. Heistä käytetään tosin sanaa muhammettilainen. Se ei ole, muslimit eivät itse koskaan käytä itsestään sanaa muhammettilainen. Se on tällainen ulkopuolinen ilmaus heille. Muslim tarkoittaa siis sitä, joka alistuu. Äslämä on kantaverbi, alistua. No, muutama sananen Koranista ja kristitystä. Otin pari kohtaa. Ja näitä on nyt hyvin erilaisia.
Pöydän suurassa löytyy tällainen jae. Uskovaisten, tarkoittaa siis muslimeita, juutalaisten, saabilaisten ja kristittyjen, jotka uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään ja tekevät hyviä töitä, ei tarvitse pelätä, eivätkä he tule onnettomiksi. Ja sitten toisaalta näin pöydän suurasta vähän myöhemmin. Olet huomaava, että eniten vihaavat uskovia juutalaiset ja monijumalaiset, ja olet myös huomaava, että eniten rakastavat uskovia ne, jotka sanovat itseään kristityiksi. Näin on siksi, että heidän joukossaan on pappeja ja munkkeja, ja että kristityt eivät ole ylpeitä. He kuuntelevat sitä, mitä profeetalle on lähetetty. Kun he kuuntelevat sitä, mitä profeetalle on lähetetty, näet kyynelle noustelevan heidän silmiinsä, koska he tulittavat totuuden. He sanovat, Herramme, me uskomme. Kirjoita meidät todistajisiin joukkoon. Miksi emme uskoisi Jumalanne totuuteen, joka meille on tullut? Haluammehan me Herramme päästävän meidät paratiisiin hurskaiden joukkoon. Jumala palkitsee heidät heidän sanojensa tähden puutarhoilla, joiden notkelmissa virtaa puroja, joissa he saavat ikuisesti asua. Tämä on hyväntekijöiden palkka. Tässä oli pari tällaista hyvin positiivista kohtaa kristityistä. Islamilaisen tulkintaperiaatteen tai klassillisen islamilaisen tulkintaperiaatteen mukaan uudempi ilmoitus Koranissa kuitenkin kumoaa vanhemman. Ja tämä on uudempaa ilmoitusta. Tätä periaatetta kutsutaan nimellä nasah. Arabiaksi siis. Lisäksi tämä jälkeen mainittu kohta on usein islamissa tulkittu sillä tavalla, että tämä tarkoittaa tietenkin sitä, että nämä kristityt, jotka kääntyvät islamiin, niin heille käy hyvin. Samoin tämä ensimmäinen kohta, jonka voi toki ymmärtää hyvinkin tällä tavalla pluralistisesti tai hyväntahtoisesti kaikkia kohtaan, niin sekin on usein monilla selittäjillä ymmärretty siten, että uskovaisten, eli ymmärretty siten, että nämä juutalaiset, saabalaiset ja kristityt, jotka uskovat Jumalaan, eli siis kääntyvät islamiin. Mutta ikään kuin on mahdollista löytää tällaista hyväntahtoista materiaalia. No sitten on mahdollista löytää pahantahtoista vähemmän hyväntahtoista materiaalia. Katumuksen suuran jakeesta 29. Taistelkaa niitä vastaan, jotka vaikka ovat saaneet kirjoituksen. Kirjoituksella viitattiin siis juutalaisia kristittyihin, jotka ovat saaneet evankeliumin ja tooran. Jotka, vaikka ovat sanoneet kirjoituksen, eivät usko Jumalaan ja hänen lähettiläisensä, eivätkä pyhitä sitä, minkä Jumala ja hänen lähettiläisensä ovat selittäneet pyhäksi, eivätkä tunnusta totista uskontoa. Taistelkaa, kunnes he aulisti maksavat veronsa ja tunnustavat alistuvansa. Tässä tapauksessa ehkä alistua riittää tällainen hallinnallinen alistuminen, eikä tarvita sellaista islamin kääntymistä. Lisäksi sanotaan näin pöydän suurassa, josta äsken pari sitaattia luin. Te, jotka uskotte, älkää lyöttäytykö juutalaista ja kristittyjen ystäviksi. He ovat ystäviä vain toisilleen. Joka ottaa heidät liittolaisiksi, hän on yksi heistä. Jumala ei totisesti ulohduta johdatusta väärämielisiin. Katumuksen suurasta taas pätkä. Mutta kun pyhät kuukaudet ovat kuluneet, niin vuodattakaa pakanain verta, missä tahansa heitä tapaattekin. Ahdistakaa ja piirittäkää heitä ja väijykää heitä kaikkialla, mutta jos he kääntyvät oikean Jumalan uskoon, rukoilevat ja antavat almut, niin päästäkää heidät menemään. Jumala on totisesti anteeksi antava ja armollinen. Tässä käytetty sana pakanat on ehkä ymmärrettävissä monijumalaisiksi. Mutta tätä on esimerkiksi ISIS on kyllä soveltanut myös kristittyihin omassa selityksessään. Ja ISIS nyt siis islamilainen valtio, joka myös kalifaattina esiintyi jossain vaiheessa. Sitten vielä naisten suurasta, nimenomaan kristityistä, todettu näin. Te, joilla on kirja, älkää menkö liian pitkälle väitteissänne, älkääkä puhuko Jumalasta muuta kuin on totta. Messias Jeesus Marian poika oli Jumalan lähettiläs ja hänen sanansa, jonka hän antoi Marialle ja henki hänen luotansa. Uskokaa Jumalan ja hänen lähettiläisiinsä, älkääkä sanoko, heitä on kolme, vaan lopettakaa, se on parasta teille. Jumala on yksi Jumala, Jumala meitä varjelkoon. Hänelläkö olisi lapsia? Hänelle kuuluu kaikki, mitä on taivaassa ja maassa. Jumala on riittävä edusmies. Eli Korani hyvin vahvasti tuomitsee ajatuksen siitä, että Kristus olisi Jumalan poika. Tosin mainittakoon tällainen asia, että Korani myös elää käsityksessä. Korani vaikuttaisi käsittävän, että pyhään kolminaisuuteen kuuluvat isä, poika ja äiti, eli Maria, mikä ei
nyt tietenkään pidä paikkaansa. Ja tällainen erheellinen käsitys saattaa ainakin muslimilla, joilla on kohdannut, niin kristinuskosta olla tai pyhästä kolminaisuudesta olla. Eli että pyhään kolminaisuuteen kuuluisi Maria. Tämä on myös ehkä ihan hyvä keskustelun avaus huomauttaa, että eihän se nyt näin ole. No, tässä tällainen ehkä vähän alustuksen omainen asia siitä, että tämä kohtaaminen on voinut olla aika tällaista toisaalta hyvän tahtoista, toisaalta hyvinkin sellaista törmäävää, sanotaan näin. Mutta sitten voimme miettiä maantiedettä, että tässä on nyt kartta. Missä islam ja kristinusko ovat historiallisesti kohdanneet? Missä paikoissa islam ja kristinusko ovat historiallisesti kohdanneet? Uskonnothan ovat syntyneet aika lähellä toisiaan noin maantieteellisesti. Ajallisesti tosiaan ero on 600 vuotta. Islam on täältä Arabian niemimaan länsiosista lähtöisin, Mekka ja Medina, tai Yathrib oli Medinan alkuperäinen nimi, niin sieltä lähtöisin, ja kristinusko taas tästä Palestiinan, Juudean Palestiinan, Jerusalemin alueelta. Mutta missä nämä historialliset kohtaamiset ovat tapahtuneet? Mehän ajattelemme nykyään, että Eurooppa on kristillinen maanosa ja Lähi-Itä on islamilainen, ja näinhän tämä on. No, tilanne on tämä nyt, mutta 500 ja vielä 600-luvulla Eurooppa oli pakanallinen maanosa. No ei nyt, Etelä-Eurooppa oli kyllä ihan kristillinen, mutta että Euroopassa oli paljon enemmän pakanallisuutta, ja sitten Pohjois-Afrikka ja Lähi-Itä, varsinkin nykyisen Turkin alue, olivat hyvinkin kristillisiä paikkoja. Samoin Syyria. Syyrian väestöstä on arveltu, että noin 80% olisi ollut kristittyjä ennen islamilaista valloitusta. Myös Mesopotamia tai nykyinen Irakin alue, sielläkin oli hyvin suuria kristillisiä yhteisöjä. Tärkeimmät kohtauspaikat ensin ovat olleet Syyria, tai siis Lähi-idässä, Syyriassa, Irakissa, Palestiinassa. Islamilaisen perimätietojen mukaan myös Etiopia olisi ollut tällainen kohtaamispaikka. Etiopiahan on sikäli mielenkiintoinen maa, että se on maailman vanhimpia kristillisiä maita. 300-luvulta alkaen Etiopia on ollut kristillinen. Tämän Lähi-idän ja Etiopian, nämä kuuluvat siihen ihan kaikkein varhaisimpaan islamin vaiheeseen, jopa niin kuin ilmeisesti Muhammedin itsensä aikaan. Tosin näihin perimätietoihin on ehkä suhtauduttava vähän ainakin lievällä varauksella. Ne ovat myöhemmin muistiin kirjoitettua ja ehkä sitten jo vähän toimitettua materiaalia. Sitten Kaukasus, eli täällä näin. Kaksi muuta hyvin vanhaa kristillistä valtiota, Georgia ja Armenia, jotka myös olivat kristinuskon ja islamin välinen kohtauspaikka. No, Egypti mainittakoon tietenkin myös, siellä on edelleen hyvin suuri, väestömäärällisesti hyvin suuri, suhteellisesti ehkä 5 tai 10% Egyptin 90 miljoonasta asukkaasta on kristittyjä. Valtaosin egyptiläisiä koptilaisortodokseja. Mutta lisäksi kohtaamista tapahtui Iberian niemimaalla. Iberian niemimaalla Espanja ja Portugali kuuluivat kaikki islamilaiseen kalifaattiin 700-luvun alkupuolelta alkaen. Ja Espanjassa oli muslimeita aika paljonkin, yli 700 vuotta. Lisäksi Sisilia oli tämmöinen kohtauspaikka, täällä saari täällä näin. Ja myöhemmässä vaiheessa, eli 1300-luvulta alkaen, myös Balkan ja Kreikka, jotka joutuivat ottomaanien eli turkkilaisten vallan alle. On hyvä muistaa, että on useita islamilaisia kansoja, useita islamilaisia maita, useita islamilaisia valtioita ja useita islamilaisia suuntauksia. Eli jos me ajattelemme islamia jotenkin monoliittisena, niin se on
se on väärin. Samalla lailla kuin on useita kirkkokuntia, niin on myös useita madhaboita, eli tällaisia polkuja, islamin koulukuntia. Mutta eteläinen Eurooppa ja Lähi-Itä ovat ehkä ne pääpaikat, joissa islam ja kristinusko ovat historiassa kohdanneet. Lähetystyön ja siirtolaisuuden myötä kaikkialla maailmassa islam ja kristinusko kohtaavat yhä enenevissä määrin. Esimerkiksi Itä-Afrikka on sellainen, missä on sekä islamilaista että kristillistä väestöä. Vaikkapa Indonesia, Etelä-Aasia, jossa toki on sitten muiden uskontojen edustajia myös. Ja siirtolaisuuden myötä Eurooppaan on tullut huomattavan paljon muslimeita ja sitten taas toisaalta länsimaisia työntekijöitä on lähtenyt eri puolille, vaikkapa Dubaihin, joka on tällainen finanssielämän keskus. Eli historiallisesti on ollut aika monenlaisia kohtaamisia. Minä otan nyt muutaman esimerkin kaikista, tai vähän erilaisista, kun tämä oli vainoja ja rinnakkaiseloa, niin otan esimerkin sitten islamilaisesta maailmasta sekä vainosta että rinnakkaiselosta ja sitten kristitystä maailmasta vainosta ja rinnakkaiselosta. Meillä on usein sellainen käsitys, ja minä melkein voisin sanoa, että myytti. Tämä on osittain valistusajan perintöä, joka valistusaika otti tehtäväkseen esittää katolisen kirkon mahdollisimman huonossa valossa. Toisaalta myös tuota protestanttista perintöä ja sitten nykyään tällaista, no siihen kuuluu tällainen historiankirjoituksen perinne, jossa erityisesti roomalaiskatolinen kirkko halutaan esittää hyvin, hyvin takapajuisena ja jotenkin kehityksen vastaisena ja suvaitsemattomana. En sano, etteikö näin olisi ollut, mutta että sitten kun sitä yritetään projisoida sitä omaa ajattelua ja omaa ihannetta johonkin muualle historiaan, niin varoitan vakavasti siitä. Se, että me yritämme projisoida meidän aikamme arvoja tai käsityksiä historiaan, niin se on anakronismia ja se on väärin. On myös väärin yrittää tuomita historiaa meidän aikakaudemme standardeilla. Mutta yksi tällainen ajatus, joka meillä on, tai saattaa olla, on ajatus siitä tällaista suvaitsevaisesta islamista ja suvaitsevaisesta islamilaisesta maailmasta, ja erityisesti ehkä suvaitsevaisesta Andalusiasta, islamilaisesta Espanjasta, tai Turkin valtakunnasta. No, sitten seuraava kysymys, mitä tämä suvaitsevaisuus sitten on? Nykyaikanahan se on hyvin, hyvin tärkeänä pidetty asia. Kaikkien pitää aina suvaita kaikkia ja kaikkea. Mutta jos me yritämme heijastaa tällaista asiaa menneisyyteen, niin joudumme pettymään, emme löydä mistään sellaista meidän aikamme suvaitsevaisuuskäsitystä vastaavaa suvaitsevaisuutta. Siksi pidän enemmän tästä termistä rinnakkaiselo. Eli pystytään olemaan samassa paikassa. Se ei ole meidän nykyaikaista suvaitsevaisuuttamme. Nykyaikaisia arvoja ei voi projisoida menneeseen. Se on yksinkertaisesti väärin. Uskonnollinen suvaitsevaisuus, nyt ehkä lähinnä puhutaan keskiajasta ja sitten uudesta ajasta, oli rajallista. Olkoon kummin päin tahansa, niin alisteisessa asemassa oleva ryhmä joutui toimimaan toisen ehdoilla. Eli se ryhmä, joka oli hallitsevassa asemassa, niin se päätti. Ja siinä ei mitään vähemmistöjen edustuselimiä ei ollut. Tai saattoi niitä olla ja niitä ehkä joskus kuunneltiin ja niiden tehtävänä lähinnä oli se, että ne pitivät vähemmistön kurissa. Eli jos islam oli hallitsevassa asemassa, niin sitten kristittyjen piti toimia islamilaisten sääntöjen mukaan. Sitten taas jos kristinusko oli hallitsevassa asemassa, niin islam oli alisteisessa asemassa. Tämä on myös käsitys, joka meillä usein on se, että kristittyjen hallitsemilla alueilla ei asunut muslimeita. Suurelta osalta ei asunutkaan, mutta oli myös alueita, joilla asui.
Tärkeimpinä mainittakoon Sisilia, Espanja, no ristiretkeläisvaltiot myös. Minä en nyt oikein keskity ristiretkiin tässä asiassa. Se on sodankäyntiä, ei minusta niinkään vainoa eikä rinnakkaiseloa, vaan sodankäyntiä. Mitä jo puhuinkin siitä sodassa ja uskonnon propaganda-arvosta sodassa, niin... Niin, en mene siihen kauhean syvällisesti. Mutta se, että uskonnollinen suvaitsevaisuus on rajallista, alisteinen ryhmä joutuu toimimaan toisen ehdoilla. Uskonnoista tulee konflikteissa osa konfliktin oikeutusta. Se ei siis ole mikään semmoinen jatkuvasti olemassa oleva asiantila, että nyt pitää tehdä näin. Kyllähän esimerkiksi ennen ristiretkiä niin kristinusko pärjäsi ihan mallikkaasti 1000 vuotta ilman, että sen oli pakko sotia muslimien kanssa, ainakaan pyhiä sotia. Tosin todettakoon tähän se, että bysanttilaiset mielestään kävivät aina pyhää sotaa. Eli ajatus siitä, että uskonto jotenkin olisi se konfliktin juurisyy tai se aiheuttaisi sen, niin miksi se sitten ei ole jatkuvasti päällä sellainen konflikti, tai miksi se ei ollut jatkuvasti päällä silloin? Ei se ole se konfliktia aiheuttava. Muut asiat aiheuttavat konfliktin. Sitä käytetään sitten propaganda-arvona ja sen konfliktin oikeuttamiseen. Molemmat osapuolet ovat käyneet pyhää sotaa, ristiretkiä ja jihadia. Mutta niitä on käyty sekä toista uskontoa vastaan, että myös oman uskonnon vääräoppisia vastaan. Se ero kyllä kristinuskossa ja islamissa on se, että ristiretket hän on kristinuskohistoriassa aika sellainen myöhäinen keksintö. Jotenkin ne eivät oikeastaan mitenkään tule kysymykseen ennen 700-lukua kristinuskossa, ja ristiretket hän alkaa vasta 1000-luvulla. Eli niin kuin sanoin, niin siinä 1000 vuotta osattiin oikein mallikkaasti olla ilmankin. Eli se ei ole mikään essentiaalinen tai tämmöinen olemuksellinen osa kristinuskoa, tämmöinen ristiretki-aate. Henkilökohtaisesti olen pohtinut, että se mahdollisesti liittyy Espanjan niin sanottuun rekonkvistaan, eli takaisinvaltaukseen, kun kristityt ryhtyy vallottamaan muslimeilta aluetta 1000-luvun alussa. Niin ikään kuin tässä vaiheessa ehkä se kehittyy se kristillinen ajatus pyhästä sodasta. Islamissa toisaalta taas tämmöinen jihad, se on paljon enemmän tärkeä asia. Ja se on ikään kuin jo varhaisemmassa vaiheessa, uskonnon varhaisemmassa kehitysvaiheessa teologisoitu. On Dar al-Harb ja Dar al-Islam, eli islamin alue, ja sodan alue, eli ei-islamin alue. Mutta tämäkään ei ole mitenkään niin kuin välttämätön jatkuvasti käynnissä oleva sotatila. Tosikin sellaisiakin teologisia näkemyksiä sitten oli, että muslimit eivät voineet lopullista rauhaa koskaan solmia ei-muslimeiden kanssa, vaan kyse on aina pidemmästä tai lyhyemmästä tulitauosta tai tällaisesta hyökkäämättömyyssopimuksesta tai jostakin. Mutta noin niin kuin käytännössä kuitenkin, vaikka se nyt teologisesti olisi näin, niin käytännössä kuitenkin ei sitä jihadiakaan jatkuvasti nyt käydä tai käyty. Mutta se on ikään kuin ymmärrettävä, että nämä ei ole ihan niin kuin rinnasteisia asioita, vaan että ristiretket on paljon vähemmän tärkeä teologisesti. Luterilaisuus esimerkiksi näkee, että niillä ei oikeastaan ole teologista oikeutusta. Sodankäynnille voi olla teologinen oikeutus, mutta varsinkin puolustussodankäynnille. Mutta tällaiselle uskonnon nimissä tehtävälle sotaretkelle, niin sille ei oikein ole ollut teologista oikeutusta. Sinänsä aika irvikuvallista 30-vuotinen sota tässä asiassa, mutta en mene siihen nyt sen enempää. Mutta islamissa tämä jihad on, niin kuin se on elimellisemmin osa. Tosin sille on annettu myös tällaisia modernimpia tulkintoja, ja tämä ihmisen sisäinen kilvoittelu, kamppailu, jihad tarkoittaa kamppailla, kilvoitella. Samasta juuresta itse asiassa johdettu myös sellainen sana kuin ijtihad, joka tarkoittaa järkeilyä tai päättelemistä. Sekin on eräästä älyllistä kilvoittelemista. Mutta joo, eli
se, että nämä, me usein taas tykätään tehdä sillä, että no nämähän on ihan samanlaisia ilmiöitä, varsinkin jos me ei tunneta joko kristinuskoa tai islamia tai kumpaakaan, niin me tykätään tehdä tämmöinen ajatus, että ristiretkit ja jihadhan on ihan sama juttu. Ei ne ole ihan sama juttu, ne on teologisesti hyvin eri asemassa näissä uskonnoissa. Ja minä puhun siis mieluummin rinnakkaiselosta kuin suvaitsevaisuudesta, koska jos minä puhun suvaitsevaisuudesta, niin me alamme ajatella täysin moderneja ajatuksia. No, rinnakkaiselo islamin alla. Kuvassa on Alhambrasta leijona suihkulähde. Erittäin hieno paikka, en ole kyllä koskaan käynyt, mutta kuvia olen paljon katsellut ja mielelläni kävisi Etelä-Espanjassa. Islamin alla on tämmöinen kategoria kirjan kansoille. Ahlal-kitab. Eli kristityt ja juutalaiset. Ja sitten tämä saabalaisten ryhmä, josta kukaan ei oikein tiedä, mitä ne tarkoittavat. Mutta kristityt ja juutalaiset saivat nauttia tällaista suojeltua asemaa. He olivat dhimmien asemassa. Se on tämmöinen suojelussa asemassa. Eli heillä oli, uskonnonvapauskin ehkä väärin sana, mutta heillä oli oikeus harjoittaa omaa uskontoaan. Mutta heidän elämänsä ja julkista uskonnonharjoittamista rajoitettiin hyvin monin keinoin, ja lisäksi he olivat velvollisia maksamaan jizya-veroa. Tähän kuuluu muun muassa sellaisia, että uusia kirkkoja tai kirkkoja tai synagogia ei saanut rakentaa, ei saanut soittaa kelloja, uskonnollinen toimitus ei saanut tulla niin, kuulua niin ulkopuolelle, siis kirkon, että muslimi olisi kuullut sitä, ristejä ei saanut olla näkyvissä, lähetystyötä ei saanut, muslimi ei saanut kääntyä kristityksi, mutta kristitty sai kääntyä muslimiksi, tämän tyyppisiä asioita. Eli uskonnon vapaudesta puhuminen on vähän anakronismia, mutta että sallittiin sen toisen uskonnon harjoittaminen ja sitä periaatteessa suojeltiin. Tosin aina välillä se suojelu ei toiminut. Asema oli alisteinen. Myöskään kristityt tai juutalaiset, jotka kuuluvat tähän molemmat tähän samaan kategoriaan, niin eivät saaneet toimia asemassa, jossa he olisivat olleet muslimien esimiehenä tai niin kuin jo käskevässä asemassa muslimeihin. Jossakin vaiheessa myös maaomaisuus oli joko kiellettyä tai hyvin vaikeaa. Eli tämä asema oli osaltaan hyvin alisteinen, ja myös tämä verotaakka johti sitten siihen, että vaikka varsinaisesti pakkokäännyttämistä ei tehtykään, niin sitten siihen kuitenkin kannustettiin hyvin paljon. Ja kyllä islamin historia käsittääkseni tuntee myös hyvin pakkokäännöstyksen omaista asiaa, vaikka islamissa on kyllä periaate, että uskon asioissa ei ole pakkoa. No, jos mä ajatellaan, että mitä tämmöinen rinnakkaiselo voisi historiallisesti olla. No, minä nyt otan tämän Andalusian emiirikunnan kuitenkin esimerkiksi, vaikka siellä tietenkin se on hyvin ollut rajoitettua se suvaitsevaisuus. Tässä vaiheessa itse asiassa kristityt oli ainakin osittain enemmistöuskonto, mutta muslimit hallitsi Iberian niemimaata valtaosin. Mutta islam oli aika turvallisessa asemassa, jolloin sillä oli ikään kuin varaa suvaita alisteista uskontoa. Ja tämä poliittiset olothan siis vaikuttaa tähän asiaan hirvittävän paljon. Eli jos se toinen uskonnollinen ryhmä nähdään vaarana, tai sellaisena, että se voi liittoutua nyt minun naapurikuninkaani tai hallitsijani kanssa, joka edustaa sitä toista uskonnollista ryhmää, niin silloin se suvaitsevaisuus saattoi loppua hyvin lyhyen. Mutta jos asema tuntuu turvalliselta, niin silloin ikään kuin katsotaan, että on varaa suvaita. Erittäin mielenkiintoinen tämmöinen historiallinen vaihe on myös Ottomaanien valtakunnassa niin sanottu Tanzimat-kausi. Tanzimat varmaankin. Minä en osaa turkkia valitettavasti. 1840-luvulta, onko se nyt 1880-luvulle sitten, eli tämmöinen perustuslaillinen kausi Ottomaanien valtakunnassa, joka voisi ehkä, sitä voisi verrata tähän samoihin aikoihin Euroopassa tapahtuneeseen tämmöiseen vapautumis- tai liberalisoitumiskehitykseen, jolloin näitä dhimmi-aseman tunnuksia ja pakollisia asioita purettiin ja erilaisten
ihan kuin vähemmistöuskontojen ja vähemmistökansojen asemaa parannettiin, he sai enemmän oikeuksia. Yksi tämmöinen kielto koski muun muassa sitä, että kirkkoon tai synagogaan ei saanut olla sisäänkäyntiä suoraan kadulta, vaan että piti olla sisäpiha tai joku muu, jonka kautta sinne mentiin. Jos käytte esimerkiksi Istanbulissa, niin Istanbulin kirkot on melkein kaikki rakennettu sillä lailla. Ne on usein rakennettu vielä vähän sillä tavalla syvennykseen, että ne eivät ole liian korkeita. Mutta tämä on tämmöinen ehkä tämmöinen, voisi sanoa, tämmöinen rinnakkaiselon aika. Mä puhun aina tästä rinnakkaiselosta ja vainosta, mutta nämä on oikeastaan vähän niin kuin jatkumoita. Koska kyllähän me voitaisiin toisaalta ajatella, että tämä niin sanottu rinnakkaiselo tai suvaitsevaisuus on, se onkin kevyttä vainoa, koska sen toisen uskonnonvapautta rajoitetaan. Aika rangastikin. Ja uskonnon harjoittamistakin. No, mutta tämä oli ikään kuin parasta, mitä nyt oli tarjota. Ja se saattoi olla hyvinkin sillä tavalla, että asuttiin yhdessä. Toinen kävi moskeessa, toinen kävi kirkossa ja se oli ihan semmoinen kohtuullista se elämä mulle kaikilla, myös sillä alisteisemmalla kansalla. Toki se aina se suvaitsevaisuus on ymmärretty, että suvaitsevaisuus on ollut rajoitettua. Se, joka on ollut edustanut vähemmistö- tai alisteista uskontoa, se ei ole aina ollut vähemmistöuskontoa, mutta alisteista uskontoa, niin hän on aina vähän toisen luokan kansalainen. Tässä kuva Cordovan katedraalista, joka on rakennettu Cordovan entisen suuren moskeijan tilalle 1500-luvulla. Ihan kaunis kuva. No, kristinuskon alla. Meillä on tämmöinen käsitys, että islamin alla asui kristittyjä, kyllä, koska kristinusko oli ehtinyt levitä suunnilleen kaikkialle muualle, paitsi Arabian niemimaalle, ja on vähän sinnekin ennen islamin tuloa. Mutta islam taas ei ehtinyt juurikaan levittäytyä muille alueille kuin, tai siis kristittyjen hallitsemille alueille muuten kuin sodan avulla. Islam kyllä levisi myös rauhanomaisesti, tämä on muistettava, kaupankäynnin kautta, mutta yleensä alueille, jotka olivat pakanallisia. Tai siis eivät olleet kristittyjä tai juutalaisia. Ja niin on pakanallinen, no siis eivät olleet kristittyjä tai juutalaisia, sanotaan näin. Poikkeuksen tähän tosiaan islamilaisen niin sanottu suvaitsevaisuuteen, tai tähän, että sai asua, niin muodosti Arabian niemimaa, jolla ei sitten Muhammedin ajan jälkeen nähty, että saisi asua muslimeita tai kristittyjä. Joskus tämä tosin ajateltiin, että tämä koskee vain lähinnä Mekkaa, Mekan kaupunkia. Mutta Mekkaan ei käsittääkseni saa mennä, jos ei ole muslimi. Muslimeita asui kristittyjen hallitsemilla alueilla, erityisesti Iberian niemimaalla ja Sisiliassa. Nämä oli kaikki ollut siis, miten sitten muslimeita oli päätynyt sinne? No siten, että muslimit oli vallottaneet alueen, sinne oli muuttanut muslimeita, paikallinen väestö oli alkanut kääntyä islamiin. Kääntyminen ei tapahtunut silleen zap, vaan se tapahtui hiljakseen. Ja koska kääntymistä ei saanut tapahtua toiseen suuntaan, niin sitten jos oli kääntynyt muslimiksi, niin ei pystynyt enää takaisin kääntymään kristityksi tai juutalaiseksi. Mutta Iberian niemimaalla ja Sisiliassa, sitten kun tämä kristittyjen niin sanottu takaisinvalloitus tai reconquista, musta se on vähän hassu termi, ja se on sitä paitsi keksitty vasta 1800-luvulla Espanjan kansallisen historian kirjoituksen tueksi, tai ehkä 1700-luvulla, mutta kuitenkin siis paljon myöhemmin. Reconquista siis tapahtui, tai tämän niin sanotun reconquistan aikaan vuodesta 711 vuoteen 1492. Eli siinä runsaan 700 vuoden aika. Tai vajaan 800. Mutta näillä alueilla asui siis muslimeita. Ja ehkä tämä asema on aika verrattavissa dhimmien asemaan muslimimaissa. Muslimit ei saanut tehdä tiettyjä asioita, saivat tehdä tiettyjä asioita. Muslimeilla ei saanut ehkä olla kristittyjä palvelijoita. Muslimit ei saaneet ehkä omistaa maata. Tämä johti mielenkiintoisiin tilanteisiin sikäli, että sitten kun Espanjan kruunu ryhtyi pakkokäännyttämään muslimeita kristityksi, niin osa näistä maanomistajista ei halunnut, että heidän näitä
palvelijoitaan, tai no, en tiedä onko oikein sanoa maaorjiaan, mutta näitä, jotka työskentelivät heille vuokraviljelijöitään, että näitä muslimeita kastettiin kristityiksi, koska sitten heitä piti kohdella vähän paremmin, kun he olivat kristittyjä. Mutta tämä tapahtui siis myöhemmässä vaiheessa. Mutta tässä rinnakkaisilon aikana, niin esimerkiksi Valencian kuningaskunnassa Espanjassa, niin jopa kolmanneksen väestöstä on arveltu olleen muslimeita. Ja etenkin kaupunkiväestössä. Ja he on sitten sillä tavalla, että ei nyt varmaan saanut huutaa moskeijan tornista rukouskutsua, mutta ja piti maksaa vähän erilaisia erinäköisiä suojelurahoja, mutta kuitenkin. Kristillisissä maissa tällä ei ikään kuin ole samanlaista, kun ei ole samanlaista systeemiä tälle dimmisysteemille kuin mikä islamilaisessa maailmassa on. Tämä johtuu osittain siitä, että koska jo Muhammed ja heti hänen välittämät seuraajansa joutui pohtimaan tätä asiaa, kun he vallotti kristittyjä alueita, jolloin siitä ikään kuin tuli tämmöinen uskonnollinen sääntö. Ja sitten taas kun kristinuskon syntyvaiheessa ei ollut muslimeita ja kristinusko ei ollut hallitseva uskonto, niin ikään kuin yhteiskunnallisesti kristinusko on jäänyt tietyllä määrin joustavammaksi, koska kristinusko ei ole syntynyt tällaiseksi yhteiskuntajärjestelmäksi tai hallitsevaksi uskonnoksi, vaan se on levinnyt ensin ennen kaikkea sillä, että ei niinkään poliittisesti ensin, vaan ennen kaikkea sillä, että ihmiset on lähtenyt lähetyssaarnaajia ja apostoleja ja muita tällaisia. He on kuulleet sanomaan ja ajatelleet, että hei, tähän minä uskon. Toki sitten myöhemmässä vaiheessa kristinusko levisi myös hyvin poliittisesti. Mutta islam on ikään kuin alusta alkaen levinnyt ehkä ensisijaisesti, ainakin suuremmassa määrin poliittisesti, mutta myös kaupan ja lähetystyön mukana. En tarkoita, että etteikö näin, mutta ehkä se painopiste on vähän erilainen ollut varhaisessa vaiheessa näillä molemmilla uskonnoilla. Sitten tietysti kun Amerikan maita kolonialisoidaan, niin siinä vaiheessa tietysti kristinusko leviää hyvinkin ikään kuin poliittisesti ohjatusti. No, se on hyvin mielenkiintoinen tarina ja se Amerikan, Etelä-Amerikan lähetystyö, varsinkin Uruguayssa nämä jesuittojen intiaaneille tekemät asutuskeskukset, mutta en nyt mene siihenkään. Mutta ehkä tämä on aika verrannollinen tähän dimmien asemaan. Myöhemmässä vaiheessa, eli siinä vaiheessa kun valta vakiintui, ja siinä vaiheessa kun, tai jos ne muslimit koettiin uhaksi, niin sitten kristityt hallitsijat yleensä turvautui pakkokäännytyksiin ja karkotuksiin. Eli vähemmän tunnetaan sellaisia esimerkiksi kansanmurhan tapaisia asioita. Ne on ainakin pienimuotoisempia. On saatettu tehdä sillä lailla, että tapetaan yhden kylän miehet tai jotakin, mutta että ja sekin, se on siis kamalaa ja tuomitsen sellaisen ja hyvin hirveää. Mutta semmoista esimerkiksi kun armeenialaisten kansanmurha taas 1900-luvun alussa, niin siinä laajuudessa ei ainakaan tehty. Karkotuksia toki tehtiin. Espanjasta karkotettiin sekä juutalaiset että muslimit. No, rinnakkaiselossa sitten, siis tämä on täysin analoginen tilanne sille, että kun muslimihallitsijalla oli kristittyjä alamaisia ja vieressä oli kristillinen kuningas, ja nyt kun kristityillä hallitsijalla on muslimialamaisia ja vieressä on muslimisulttaani, niin mistä minä tiedän, että nämä vähemmistöuskonnon edustajat ovat minulle lojaaleja? No et mistään. Joten tämä aiheutti molemmin puolin aina ikään kuin pelkoa kapinoinnista tai siitä, että nämä mun toisuskoiset alamaiseni saattaakin tukea sitä toista hallitsijaa. Ja tämä rinnakkaiselo muuttuu aina sille alisteiselle osapuolelle tilanteen mukaan. No, jos mietin tätä rinnakkaista, mä itse asiassa otin tähän nyt vähän tätä vainoaspektiakin tähänkin, toisaalta otin päidelliseenkin. 1800-luvulla esimerkiksi Itävalta, Unkari ja Venäjä, no Venäjä itse asiassa aikaisemmin kuin 1800-luvulta, mutta he sai valtansa alle suuria muslimiväestöjä. Esimerkiksi, no Bosnia-Herzegovina on ehkä tämmöinen esimerkki Itävalta-Unkarissa. Myös Kreikassa, vaikka oli tämmöinen islamilainen, turkkilainen muslimiväestö. Ja niillä oli oma tämmöinen vähemmistöasemansa. Ja se on ehkä aika tämmöinen, aika, no ehkä ajatellaan ajan standardia, niin ehkä aika hyvä.
Toisaalta siinä oli hyvin tämmöinen konservatiivinen ajatus siitä, että ihminen pysyy aina siinä omassa yhteisössä ja siitä ei ikään kuin liikuta. Mutta se, että se ei ollut mitään vainoa, vaan se oli tällaista, että pystyivät elämään siellä keskenään vaikka muslimi-albaanit tai bosnialaiset samaan aikaan kuin nämä vaikka slaavilaiset kristityt, kroatit ja serbit. Ja toki tämä ei näitä historian osoittaneen varsinkin 1990-luvun historia hyvin murheellisella tavalla sen, että tämä ei suinkaan aina ole mitenkään selvää, mutta siinäkin mun mielestä nähtävissä on ehkä enemmän etninen konflikti. Sanon siitäkin sitten tuosta kohta. No vainosta. Islamin alla ajoittain kristittyjä surmattiin ja karkotettiin joukoittain. Tämä saattoi liittyä esimerkiksi siihen, että jos tuli erilaista uskonnollista kantaa edustava dynastia valtaan. Esimerkiksi Andalusiassa, mä en tuota jatkuvasti tätä Andalusia-esimerkkejä, koska sitä mä oon jonkun verran tutkinut ja sitä lukenut, niin sitten kun tuli valtaan tämmöinen dynastia kuin Almohadit, niin he oli hyvin ikään kuin jyrkästi suhtautu siihen ja se halusi hyvin voimakkaasti karkoittaa kristityt alueeltaan, turvatakseen sen, että ne ei kapinoi heitä vastaan. Mutta ikään kuin toisaalta uskonnollinen syy tai uskonnollinen ainakin peruste, mutta toisaalta siinä on poliittinen motiivi. Paikallisempia vainia esiintyi samoin, ja tämä tapahtui molemmin puolin. Tunnetuimpia kristittyjen kansanmurhia. Mä en tiedä, miksi mä olen laittanut tämän lainausmerkkeihin. No ehkä sillä tavalla, että haluan lainata tätä termiä, kansanmurha. Eli siis armeenialaisten kansanmurha, noin vuosina 1915 ja 1923, jossa kuoli arviolta jopa toista miljoonaa armeenialaista kristittyä. Tässä kesässä mä kyllä näkisin niin, että ennen kaikkea kyse on tällaisesta turkkilaisten nationalistisesta projektista. Eli haluttiin eroa vähemmistökansasta, ei niinkään vähemmistöuskonnosta, mutta toisaalta sitten tässä armeenialaiset oli kristittyjä ja turkkilaiset oli muslimeita. Samaan aikaan Irakissa oli myös assyrialaiskristittyjen vainoaika. Sitä kutsutaan nimellä Saifo. Se on syyrian kieltä. Emil Antonon on joskus puhunut tästä asiasta. Ja tässä ikään kuin, no tässäkin on myös tämmöinen kulttuurinen asia, mutta tässä ehkä enemmän korostuu uskonto. Ja nämä kansanmurhat tai tällaiset liittyy poliittiseen epävakauteen ja yleensäkin on liittynyt. Tässä on Monty Pythonin sketsistä No One Expects the Spanish Inquisition, eli myös kristittyjen vallan alla on tapahtunut muslimien vainoa. Kun espanjalaiset vakiinnuttivat valtansa Iberian niemimaalla 1500-luvulla ja 1400-luvun lopulta alkaen, niin jäljellä olevaa islamilaista väestöä ryhdyttiin pakkokäännyttämään ja systemaattisesti myös karkottamaan islamilaisiin maihin. Ymmärtääkseni vähemmässä määrin tappamaan, se ei ollut mitenkään tavallista, vaan pikemminkin käskettiin, että nyt häipykää tai kääntykää. Ja omaisuuden tietysti menetti, kun lähti Espanjasta, niin omaisuuden menetti. Eli tämmöinen vainon muoto. Esimerkiksi Venäjän keisarikunta 1800-luvulla toisaalta elettiin mukavasti yhdessä. Mutta tämä ehkä nyt näyttää sen, että tämä vainon ja rinnakkaiselon välinen, koska se rinnakkaiselo ei tosiaan ole suvaitsevaisuutta, mutta sanan nykyisessä merkityksessä, niin niiden välinen raja on itse asiassa aika liukuva. Toisaalta venäläiset pakkovärväsivät näitä muslimipoikia sotilaiksi. Ja ajatuksena on, että heistä kasvataan saarille uskollista sotaväkeä. Enemmän tätä tehtiin juutalaisten kanssa Venäjällä, mutta myös muslimien kanssa. Ja osittain näistä Venäjän keisarikunnan pakkotoimista johtuen, niin Suomeenkin muodostui sitten tataarien islamilainen yhdyskunta. No ristiretket, mainitsen nyt sanasen tästä, niin nämä on myös tällaista, että ihan siviiliväestöä, islamilaista siviiliväestöä surutta tapettiin. Tosin tässä asiassa ei nyt oltiin sikäli uskonnollisesti suvaitsevaisia, että tapettiin myös Lähi-idän kristittyjä, että ei mitenkään erityisen tämmöinen
sensitiivinen aika, tai siis että ei mitenkään niin kuin oltu, tai että siinä tapahtui tällaista hyvinkin väkivaltaista kanssakäymistä tai törmäämistä. Kun ristiretkeläiset vakiinnuttivat olot, niin nämä olot rauhoittuivat kyllä. Eli sitten kun oli nämä ristiretkeläisvaltiot, jotka olivat aika lyhytikäisiä loppujen lopuksi, niissä kyllä asui muslimeita ja he olivat taas sellaisessa alisteisessa asemassa. Mutta he saivat kuitenkin elää aika rauhassa ja harjoittaa omaa uskontoa sillä tavalla kohtuullisen rauhassa. Sananen modernista historiasta. Balkaninkin olisin voinut mainita tähän. Varsinkin media pyrkii esittämään meille usein sen, että nyt jotenkin kristinusko ja islam keskenään olisi jatkuvassa sodassa. Ja on kyllä siis tällaisia islamilaisia suuntauksia. Varsinkin tällaisia niin sanottuja radikaaleja suuntauksia, jihadistisiksi niitä joskus sanotaan, jotka näkee tämän hyvin vahvasti tämän vastakkainasettelun niin kuin lännen ja sitten islamilaisen maailman välillä. Mutta on syytä muistaa, että nykyään tämä rinnakkaiselohan onnistuu. Ja nykyään voidaan ehkä puhua suvaitsevaisuudestakin, ainakin länsimaisessa ajattelussa suvaitsevaisuudessa länsimaissa voidaan puhua siitä, että on tällainen uskonnollinen suvaitsevaisuus, pystytään käymään dialogia, vaikka toinen onkin merkittävässä vähemmistöasemassa, niin kuin muslimit monissa länsimaissa, niin esimerkiksi tällaista uskonnollista ainakaan virallista tai rakenteellista syrjintää ei esiinny. Ja joku ihmiset voivat vaihtaa uskontoa mihin suuntaan tahansa, ja se ei ikään kuin ole ongelma, ainakaan valtion taholta. Mutta tällä tavalla. Mutta toisaalta sitten taas nykyään kun me katsotaan menneisyyttä ja ajatellaan, että tämä oli suvaitsevaista. Jos me katsotaan vaikka ottomaanien valtakuntaa 1500-luvulla, mehän ajatellaan, että se oli suvaitsevainen. Toisaalta me nähdään se, että veriveron eli devshirmen johti siihen, että näitä kristittyjen balkanilaisten kristittyjen lapsia pakko otettiin vanhemmiltaan 10-vuotiaista. Heidät pakko käännytettiin islamia. Heistä tehtiin sulttaanin sotilaita, janitsaareja. Niin jos jotakin tällaista vastaavaa tapahtuisi nykyään, niin ei me kyllä todellakaan pidettäisi sitä mitenkään suvaitsevana maana tai tapana, vaan todellakin kauheana ja ihmisen tällaista perusoikeutta loukkaavana. Eli mitä se suvaitsevaisuus on ja mitä se on ollut. Tämä oli tosiaan yksi ehkä tämmöinen jotenkin erikoinen esimerkki, koska meillä on totuttu ajattelemaan ja usein ehkä ajatellaan näin, että tämä turkkilaisvaltakunta, ottomaanien valtakunta oli uskonnollisesti suvaitsevainen. Ja kyllähän se sikäli oli, että kaikki saivat harjoittaa omaa uskontoaan. Mutta sitten tässä varsinkin Balkanilla tämä kohtelu oli tätä, että nämä balkanilaiset kansat, niin joutui luovuttamaan tämän devshirmen, eli veriveroksi sitä kutsuttiin. Eli onko se nyt, minusta oliko se viidennes tai jotakin tällaista. Sopiva määrä aina sitten poikalapsista sotilaiksi ja turkkilaisille kasvatettaviksi. Myös ISIS. Se ehkä, toki ISISin tämä tulkinta on hyvin äärimmäinen. Esimerkiksi siitä, mikä on Jumalan pilkka ja miten niitä asioita pannaan toimeen, niin sikäli hyvin mielenkiintoinen esimerkki. Mutta toisaalta osittain sellaisia asioita, jotka on ollut niin kuin pidetty suvaitsevaisina, eli tämä, että mahdollisuus harrastaa omaa uskontoaan, kunhan maksaa rahat, mutta me kukaan varmaan pidä ISISiä suvaitsevaisena organisaationa. Eli tämmöinen myös. No sitten Libanon ja Balkan on ehkä tällaisia hyviä esimerkkejä siitä, että toisaalta näitä uskontoja on käytetty ikään kuin nostattamaan kansaa toisia vastaan, mutta toisaalta ne on pystynyt myös samaan aikaan, tai ei samaan aikaan, mutta sitten myöhemmin elämään täysin nätisti rinnatusten. Eli tämmöinen ajatus siitä, että jos jonkun jatkuva konflikti tai jonkun tämmöinen rakenteellinen mahdottomuus näiden kahden elää keskenään,
tai että uskonnot jotenkin olisi jatkuvalla törmäyskurssa, niin ei, ne on vaan yksi osa, jota sitten käytetään. Näissä on kyse sekä Libanonissa ja varsinkin Balkanilla ollut enemmänkin tällaisesta etnisestä konfliktista. Ei niinkään uskon sodista. No, lähetystyö puolin ja toisin on tuonut tämmöisen täysin erilaisen ajatuksen, koska on ajateltu sitä, että tietyn kansan edustajat on tietyn uskonnon edustajia. Suomalaiset on luterilaisia ja iranilaiset on shiialaisia. Mutta mitä sitten, kun onkin iranilainen luterilainen vaikka? Tai suomalainen ISIS-vaimo? Niin että se ikään kuin tämmöinen kohtaaminen ja kulttuurinen törmääminen ihan uudella tavalla lähetystyön kautta. Siirtolaisuus on myös semmoinen asia, se puolin ja toisin, mutta ehkä varsinkin Lähi-idästä ja islamilaisesta maailmasta kristilliseen maailmaan, niin se myös tuo sellaisen, mitä on pidetty jotenkin kaukaisena. Ja semmoinen esimerkiksi luterilaisuuden ei ole koskaan kauhean tarkasti tarvinnut muotoilla suhteita islamiin historiallisesti, koska islam on ollut jossain kaukana ja luterilaisuus on vaikuttanut pääasiassa pohjoisessa Euroopassa, jossa muslimista ei ole tullut paljon mitään tietoa. Ja tässä asiassa taas tämä eroaa vaikkapa kreikkalaista ortodoksisuudesta, joka on melkein kokonaisuudessaan joutunut olemaan islamin vallan alla osan aikojansa. Eli se, mitä nyt halusin tällä loppukaneetilla sanoa, on se, että tämä vaihtelee tosi paljon ja näitä sovelluksia on todella paljon ja osa on hyvin paljon kallistuu vainoon ja osittain on hyvin vahvasti tällaista rinnakkaiseloa. Eli niin kuin historiassa ja nytkin, niin kaikki on mahdollista. Kiitos sinulle siitä, että seurasit tätä luentoa. Ensi viikolla on taas uusi avointen ovien luentoja. SRO:lle voi lahjoittaa osoitteessa nettikolehti.fi. Kiitos.